Mennään. No niin. Hipopäinen meloja. Kuoko sä kuvaa? Kyllä. Se toimii kuin peilinä. Täh? Ei oo peilinä. Olet ihan. Se toimii taas kuin peilinä. Kiskojoella ollaan kyllä. Täytyy varmaan munkin ruveta nyt sit melomaan. Ei sukaan. Mikä ongelma sulla on? Onko sulla joku ongelma? Sä saat ihan ylös. Nyt mä sain sen ihan pystyyn. Mikä sä? Sitä kyllä. Ai sitä. Ehkä se tolleen kuuluu. Tuo on hieno toi kivinävettä, mutta mikä vie. Tosi se on ihan edespäin. Niin. Kyllä, hienoja. Hienoja vanhoja rakennuksia täällä on paljon. No niin, melo. Mä lepään. Mä olen niin paljon melonut. Tässä on nyt niin lintunen kohta, että on kottaraista, mustarastaita ja pääskynen lentää tuossa veden pinnan päällä. Joo. Laurean kuulevani 100 kieltä. Oliko se tonne muuntajalasti vai? Kyllä se tosta on ihan kohta. Ei tää oo kauhean pitkä matka. Ei tää oo kuule kauhean pitkä kantamismatka. Verrattuna niihin mitä meillä on. Ei kun se menee tosta, tuolla näkyy toi putki jo. Ja näe se putki näkyy tuolla. Niin sen putken alle mennään sitten. Joo, tässä on tää Kosken Loimalan putki. Se on tän näköinen. Se on nyt uusittu muutama vuosi sitten. Ihan täydellisesti. Vanha putki oli ton näköinen. Ai, toi oli ihan tommoista puuta niinku päältä. Terästä varmaan. On lähdössä veteen. Pientä säätöä kaivataan vai?
Kyllä. Ne sit kans. Komeita puita täällä on. Sääli vaan, että ne joutunut katkomaan niitä tosta. Noniin poika. Noniin poika. Rupeeksä nyt määräämään mua? Kuumaava suomien tuo. Sulla aurinkoisesti pääs varmasti. Onko? On. Hyvä. Totta kai. Hieno juttu. Tossahan oli niitä poikkipuita. Yli joen jouduttiin kantaa tuolta. Joo. Jyrkkää. Se on tossa vähän edempää näkyy. Joo, se on jo kirjoittaa. Siinä on kas nyt joku tukki. Tää on helpompaa kuin mitä viimein, kun tää oli ihan noita poikittaisia puita. Se oli vähän myöhemmin. Piti kantaa tota rantaa. Se oli tossa myöhemmin. Niin. Se näissä jokireissuissa on, että tässä keväällä että se ongelma, yksi ongelma aina, että tuskin tänne nyt mitään on tullut. Joo. Ihan niin tuntuu tästä vettä olevaa, eikä tätä enempää. Irtoava vesi vie just sinne mihin se haluaa. Joo. Selvittiin nyt siitäkin sitten. Vähän pohjakosketus. Käsin kolisee. Ei ympäri kuitenkin. Ei voi mitään. On kauniit juuret. Haluatte yrittää saada juuria tonne mantereen puolelle, mutta ja siellä kiemurtelevat. Siellä on varmaan jotain kiviä. Railon perään. Se varmaan on Eikö sulla ole jotain vedessä? on se. Ei se kyllä yhtään totellut. Ei se tottele silloin kun sä menet samaan vauhtiin sen veden kanssa. Silloin tunnetusti peräisin ei toimi. Se nyt taas voi. Tää? Mitä? Ei mitään. Tulipa tästä nyt hieno aurinkoinen päivä nyt kumminkin sitten. Se näyttää niin kuin toi lehtien vihreä, kun tulee toi aurinko takaa, niin se on tosi kaunis. Pitää näski tästä. Talla on pohja sitten, en tiedä. Vauhtia kanssa, kato paljon. Ei pelkästään tallaa. Onko tässä joku virtaavampi kohta nyt vai? Ei. Kai oonpa tästä, kato. Kyllä näen. Laitetaan taas talla pohja ja katsotaan vaan. Osaako se Vähän, navigeerata täällä? vähän ongelmia tulee, kun se vähän painaa tonne. Kun joku ei melo, niin sitten on niinku mun voimien varaa. Niin. Nää käännet. No ei se tarvitse meloa, mutta pitäis se melas pois edes. Juu. Ei, sinne
Täytyy kato. Siitä on hyvä, kun kaksi on, niin toinen voi hoilata. Ja... Niin, tää on just toinen voi kato kamera käyttää taas. Tuossa Joutsenen pesä ei. Ei siinä ole, se oli liian harva. Kyllä me täältä pikkuhiljaa löydetään näköjään sinne järvelle. Näetkö kun tää virtaa? Joo, nyt. Ihan hiekkapohjat on niin matalat. Sen takia se virtaa. Ai. Ei täällä oikein. Valittu aika on tietysti. Niin. Vaata, kun pitää töitä tehdä. Taakse. Ja sitten tästä lähdetään. Messään vaan ensin. No, ei kun me mennään tästä nyt. Me mennään tästä nyt, mulla on oikein poikittain tässä. Eikä me tässä. Nyt päästiin Taina jo tänne hienoille avoimille vesille, katos. Nyt tattis saada sit vaan käännä. Avoimille, kun pohjas koko ajan. Niin, nyt ei oo mikään kiire enää. Nyt se kiire on ollut.